Hyvät katsojat, tervetuloa tämän syksyn ehdottomasti suurimman spektaakkelin äärelle. Kuten kuvasta näkyy, me ollaan kaikki täällä. Nyt on pakko sanoa, ei huono. Perjantaista parhaan juuri teidän kanssanne. Tämä on Bossa! On viimitteen päällä toivo peli. Pieni huna! Iso sielu! Sitten mä meen ensi treffit alttarilla ohjelmaa tapaan siellä mun uuden miehen. Ei huono! Oletteko te valmiit? Paikallanne? Valmiit? Leipokaa! Mitä? Saan kunnian esitellä teille uudet upeat maajussit. Monet laajasta katsojan joukostamme varmasti miettivät, poistuvatko panelistimme koskaan tästä studiosta. Oi, ihanaa! Taimaalaista maksalaatikkoa. Onko mitään, mitä se nainen ei osaa? Ei, älä huoli. Mä oon tottunut oikutteleviin naisiin. Mä tiedän, mitä sä teit. Esko! Ja nyt 7 uutiset. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Todennäköisimmin tulee lunta. MTV Uutiset live tänään aurinkoisesta Savonlinnasta. Oikein hyvää alkuiltaa myös tulosruudusta.